Tervetuloa tupaseuroihin. Meillä on musiikkivastuussa Bodil ja Petri Lakaniemi. Vierailevana puhujana on Matti Mäki. Tekniikasta vastaa Hannu Mikael Ojala. Ja minun nimeni on Leena Kataja. Olet lämpimästi tervetullut ja terve ollut näissä tupaseuroissa. Meidän Herramme on voittaja, kulkenut on läpi kuolemaan. Hänen voitostamme laulamme, hän on kuningas, sillä Herra voiton saanut on kansansa. Me otti sanallaan, hän löi vihollisen ja koko maassa nähdä sen, että meidän Herramme on voittaja, kulkenut on läpi kuolemaan. Hänen voitosta me laulamme, hän on kuningas, sillä taivallinen Isä, kiitos, että saan olla tässä sinun pyhien kasvojen seessä. Herra, me tietää, että kun me tullaan sinun kasvojen eteen, me tullaan pyhälle paikalle. Me tullaan Isän eteen ja hän rakastaa meitä. Kiitos siitä, että meillä on oikeus tulla Jeesuksen veren kautta, hänen sovitustyönsä perusteella tänäkin iltana, tänä hetkenä sinun eteen sisään. Kosketa, Herra, niitä, jotka eivät sinua vielä tunne. Kosketa niitä, jotka ovat kerran sinut elämänsä ottaneet ja joutuneet tavallaan syrjään. Kosketa niitä, jotka tahtovat uudistaa matkaliiton. Ja kosketa, Herra, niitä, jotka ovat sinun omias tässä hetkessä. Jeesuksen nimessä me halutaan jättää tämä hetkemme sinun hyviin käsisi. Aamen. Mä haluaisin tässä hetkessä, tänä hetkenä kertoa teille siitä, kuinka kun tulin uskoon, siitä on kauan aikaa jo, on saanut seurata Jeesusta jo vuosikymmenet. Mutta silloin kun mä tulin uskoon, mä ajattelin niin, että Jeesuksen tunteminen on sitä, että mä luen valtavan paljon Raamattua, että mä opettelen sitä ulkoa. Ja hyvä niin onkin. Mutta sitten myöhemmin, oikeastaan saa sanoa, että viime vuosien aikana minä olen saanut kokea sellaisen asian, että Jeesuksen tunteminen on paljon paljon enemmän kuin se, että mä luen tätä Raamattua ja että mä opiskelen sitä niin kuin ulkomuistista. Toki se on tärkeää myöskin, mutta Jeesuksen sisäinen tunteminen, se tapahtuu
elämän matkalla. Se on läpi ihmiselämän kulkeva matka Jeesuksen kanssa. Niissä elämän tilanteissa ja niissä olosuhteissa ja niissä askelissa, joita elämässä on. Että millä tavalla saa kokea siellä Jeesuksen läsnäolon. Siellä oppia tuntemaan, että hän on rakastava vapahtaja, hän ei ole tuomari, hän ei ole ruoskan kanssa lähellä liikkuja, hän ei ole sellainen kyttääjä, joka seuraa jatkuvasti ihmisen elämää rangaistakseen tai lyödäkseen häntä. Minä olen oppinut tuntemaan viime vuosien aikana rakastavan isän, rakastavan vapahtajan, ja siihen tarvittiin pitkä aika. Siihen tarvittiin paljon pettymyksiä. Siihen tarvittiin elämän koettelemuksia. Siihen tarvittiin monenlaisia haavoittumisia. Siihen tarvittiin hylkäämisiä. Siihen tarvittiin elämän koettelemuksia. Mutta minä tiedän tänä päivänä, mistä minä puhun, kun minä puhun Jeesuksen rakkaudesta. Ja kun Jeesus tuli tänne maan päälle, hän tuli syntisiä ihmisiä varten. Hän tuli parantamaan sairaita, vahvistamaan väsyneitä. Hän tuli tuomaan viestin Isän Jumalan sydämeltä, että niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, ei yksikään, ei Leenakaan, joka uskoo häneen, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Tämä Jeesus on minun rinnallani kulkenut näissä elämän vaikeuksissa ja myrskyissä, mitä minulla on ollut, niin iloissa kuin suruissakin. Tänä päivänä minä voin sanoa, että vähän, ihan sellaisen aavistuksen verran, minä tunnen minun mestariani. Mä haluan lukea ihan tässä alussa täältä Luukkaan evankeliumin 19. luvusta ja ensimmäisestä jakeesta, eräästä tapahtumasta. Jeesus oli tulossa Jerikoon. Siellä oli paljon kansaa siellä Jerikon kaupungissa odottamassa, että Jeesus, mestari, hänestä oli kuultu huhuja ja hänen julistustaan oli kuultu. Hän oli tulossa kaupunkiin. Ja siellä kansa oli odottamassa, mutta jostain syystä, eikä vain jostain syystä, vaan tietystä johdatuksesta Jeesus kulki ohitse kaupungin. Luetaan täältä Luukas 19 ja 1. Ja hän tuli Jerikon kaupunkiin ja kulki sen läpi. Ja katso, siellä oli mies nimeltä Sakkeus. Ja hän oli publikaanien päämies ja oli rikas. Ja hän koetti saada nähdä Jeesusta, kuka hän oli, mutta ei voinut kansalta, kun oli varreltansa vähäinen. Niin hän juoksi edelle ja nousi metsäviikuna puuhun nähdäkseen hänet, sillä Jeesus kulki siitä ohitse. Ja tultuaan sille paikalle, Jeesus katsahti ylös ja sanoi, Sakkeus, tule nopeasti alas, sillä tänään minun pitää olemaan sinun huoneessasi. Ja hän tuli nopeasti alas ja otti hänet iloiten vastaan. Ja sen nähdessään kaikki nurisivat sanoen, syntisen miehen luokse hän meni majailemaan. Ketä oli nuo nurisijat? Ne oli variseuksia ja kirjanoppineita. He olisivat halunneet Jeesuksen sinne jonnekin omaan tuon suuren mestarin, suuren opettajani sinne omaan yksinäisyyteensä tai sinne heidän keskelleen. He olivat varautuneet siihen, että heillä on ruokaa siellä tarjolla Jeesukselle, tuolle opettajalle, josta he olivat kuulleet. Mutta Jeesus valitsi toisen reitin. Jeesus menee sinne, missä on etsivä, missä on janoava ihminen. Sakkeus oli sellainen ihminen. Hän oli valmis kiipeämään jopa puuhun nähdäkseen Jeesuksen. Ja Jeesus huomioi sen Sakkeuksen sydämen asenteen. Ja siksi hän
muutti matkasuunnitelmaansa, muutti sitä reittiä. Hän ei mennyt Jerikon kaupunki, vaan meni ohitse. Hän meni kohtaamaan Sakkeusta. Nämä variseukset, jotka eivät välittäneet syntisistä ihmistä, tavallisesta kansasta, heidän sydämensä oli täynnä sitä omaa itseriittoisuutta, omaa vanhurskautta, sitä uskonnollista henkeä, mikä heillä oli ja mikä heissä vaikutti. Eivät he välittäneet tavallisesta kansasta, mutta Jeesus oli tullut sitä varten, syntisiä ihmisiä varten, etsiviä varten, pelastamaan ja vapahtamaan ja vapauttamaan sen, joka oli kadonnut. Ja niinpä hän meni sinne Sakkeuksen kotiin. Jeesus rakastaa sinua. Olepa sinä sitten kuka tahansa, minkälaisessa elämäntilanteessa tänä päivänä tahansa, Jeesus rakastaa sinua. Siellä ystävien joukossa on monia sellaisia, jotka olette kokeneet sen, että teistä ei välitetä. Teidät on hyljätty, teidät on jätetty yksin. Te olette pettyneitä ihmisten, jopa meidän uskovien asenteisiin, te olette pettyneitä. Ja sillä tavalla ajattelevia, että Jeesus toimii samalla tavalla kuin nämä uskovat toimivat. Mutta Jeesus ei ole sellainen. Minä olen oppinut tuntemaan minun mestariani. Silloin kun minä olen ollut yksin, ei ollut ketään rinnalla, silloin siinä on ollut Jeesus. Hän on tullut lohduttamaan, rohkaisemaan. Hän on tullut kannustamaan. Hän on sanonut, älä väsy, älä näänny, älä pelkää. Tänä päivänä, kun rukoilin tämän tilanteen puolesta, tämän tupaseurahetken puolesta, Jumala laskee sydämelle tiedon sanat. Hafendeklossia. Siellä katselijoiden joukossa, siellä oot sinä, jonka sydän on avoin verinen haava. Se on haava, johon jatkuvasti väännetään, niin kuin heitetään suolarakeita ja sitä väännetään ja sitä avataan. Sä oot yrittänyt sitä haavaa parantaa itse. Sä oot yrittänyt etsiä siihen keinoja, että se haava umpeutuisi. Mutta tiedätkö, niin kauan kun sinä sitä itse teet, kun sinä itse haet niitä keinoja, kun sä itse selittelet, kun sä itse parantelet itseäsi, niin kauan tuo haava pysyy avonaisena. Mutta kun sinä tuot sen Herran eteen, sinä sanot, tässä on minun sydämeni, korjaa, paranna. Puhdista, eheytä, anna minulle anteeksi. Tiedätkö, sinä päivänä taivaan Jeesuksen Kristuksen, Jumalan pojan käsi laskeutuu sinun haavasi ylle. Ja tuosta haavoitetusta kädestä, siitä vuotaa se balsami sinne sinun avonaiseen haavaas. Ja sä tuut kokemaan, kuinka sinun haavasi kasvaa umpeen. Sinä kasvat umpeen siinä rakkaudessa, jonka sinä saat vain Jeesukselta Kristukselta. Sitä ei tuo ihmisten mielipiteet, ei ihmisten hyväksyntä, ei ihmisten selittely, ei ihmisten sanat, ei tuo sinulle sitä parantumista, sen tuo Kristuksen rakkaus. Hän tuli parantamaan, hän tuli, hän ei särjettyä ruokoa muserra, eikä suitsevaista kynttilän sydäntä sammuta. Hän tuli kärsivän maailman keskelle, kärsiväksi Kristukseksi, ja hän vapahtaa sinut sinun synneistäsi, sinun kivuistasi, sinun tuskistasi. Sen tekee Jeesus. Minä olen oppinut tämän omien kipujeni keskellä. On ollut mitättömäksi lyöty, on ollut maahan poljettu, on ollut ihmisten hylkäämä. Mutta me on tiennyt minun Herrani, on tullut siihen minun rinnalleni, ja hän on sanonut, nouse, nouse, matka jatkuu. Näin sanoo Herra sinulle tänä iltana. Sinulle, joka etsit, joka janoat, joka kaipaat rakkautta. Tule, tule, minä tulin sinua varten, joka yksinäsi itket,
joka kipujen alla vaikerrat, joka tuskissa kamppailet, sinua varten minä tulin. En minä tullut sinne niihin korkeisiin paikkoihin. En minä tullut niitä varten, jotka ovat itsenäisyyspäivän juhlissa hienoissa vaatteissa, heitäkin varten. Mutta enkä tullut niitä varten, jotka itse riittoisesti omassa vanhurskaudessaan esiintyvät juhlatilaisuuksissa, liituraitapuvuissa, muotivaatteissa, istuvat etumaisilla penkeillä. Ei Jeesus tullut heitä varten. Hän tuli sinua varten. Sinua varten, joka yksinäs nyyhkytät omaa heikkouttasi, omaa syntisyyttäsi. Juuri sinua varten hän tuli. Hän otti sinun paikkasi siellä ristillä. Hän lunasti, hän maksoi täyden hinnan. Hän levitti kätensä, hänen kätensä haavoitettiin, hänen kylkensä lyötiin rikki. Sinun tähtesi ja minun tähteni, meidän, jotka emme mitään ole, mutta jotka Kristuksessa olla voittajia. Kun hän on saanut pukea oman vanhurskautensa, oman puhtautensa, oman pyhyytensä meidän yllemme, hänessä me ollaan täydellisiä. Hänessä me ollaan täydellisiä. Meidän tässä lihallisessa luonteessamme, siinä on se synti, joka vetää meitä ja houkuttaa meitä maailmaan. Mutta se henki, joka on syntynyt Jumalasta, se uusi luomus meissä, se rakastaa Jeesusta. Ja se janoaa tehdä sitä tahtoa, mikä on Jumalan tahto meidän elämässämme. Se henki meissä janoaa Jumalan puoleen. Se etsii ja se kaipaa ja se odottaa, että se saa kohdata mestarinsa ja vapahtajansa kerran siellä perillä voittajana. Se henki meissä on puhdas ja se on pyhä. Ja sanotaan, vaikka me langetaan syntiin, niin kuin me varmasti jokainen tässä elämässä langetaan sen tähden, että meissä meidän lihallinen mielemme, meidän inhimillinen osa meissä, se on vihollisen kanssa liittoutunut ja se lankeilee, mutta se henki meissä on puhdas, joka on Jumalasta syntynyt. Sen tähden sanon sinulle, ystävä, tämä laskettiin nyt tässä sydämelle. Sinulle, joka ajattelet, että sinun hengessäsi, siinä uudessa luomuksessa, että siinä on henkivaltoja, siinä on riivaajavoimia, siellä on riivaaja. Sinun hengessäsi, siinä hengessä, joka syntyi Jumalan maailmasta, uudesti syntyi elävältä Jumalan hengestä, siinä hengessä ei koskaan ole riivaajaa. Ole vapaa. Ole vapaa Jeesuksen nimessä tällaisista asioista. Sinä et voi olla samanaikaisesti riivaajien vallassa ja pyhän hengen vallassa. Et voi olla. Se on sula mahdottomuus. Sinne, minne Jeesus tekee asunnon. Siihen sydämeen, johon Jeesus tekee asunnon, sinne ei saatanalla ole mitään asiaa. Kun väkevä tulee, niin se karkottaa pois sen heikon sieltä. Ja Jeesus on voittaja. Ja kun Jeesus saa vallata sinun sydämessä, saa ottaa asumuksen sinussa, niin sinä oot voittaja hänen kanssa. Ja tuo asunto sinun sydämessä on puhdistettu, se on pyhitetty Jeesuksen nimessä ja veressä. Tällaisissa ajatuksissa tänä hetkenä on ollut, tänä päivänä on ollut Herran edessä. Ja toivotan sinulle siunausta, toivotan sinun elämäsi menestystä, onnea, taivaallista rakkautta, pyhän hengen läsnäoloa ja sitä tulen paloa, jota me tarvitaan tässä lopun ajassa. Tuli on se, joka polttaa pimeän vallat ja voimat. Tuli karkottaa pimeän vallat ja voimat. Ja me saa olla Jeesuksen omia. Täysin varmoina siitä, että kerran hän sanoo, tulkaa minun isäni siunatut ja omistakaa se valtakunta, joka teille on ollut perustettuna maailman perustamisesta asti. Jeesuksen nimessä. Aamen. Me pyydämme tultasi.
alta päälle maan. Veresi, sun voimaksi veresi, ja taivainen tuuli puhalta päälle maan. Tultasi, me pyydämme tultasi, ja taivainen tuuli puhalta päälle. Aloitimme taistelun ja käymme voittoon. Tultasi, me pyydämme tultasi, ja taivainen tuuli puhalta päälle maan. Veresi, suo voimaksi veresi, ja taivainen tuuli puhalta päälle maan. Päätimme jo kulkea koko tien Jumalaan. Perille maahan luvattuun aloitimme taistelun ja käymme voittoon. Tultasi, me pyydämme tultasi ja taivainen rauhan tervehdys teille kaikille. Minä olen Matti Mäki, olen lähtöisin Ahvenanmaalta, olen syntyperäinen Suomen kongolainen, Ahvenanmaan teinen kongoksi, ja asun tällä hetkellä Vimpelissä. Minä tahdon tässä kertoa ensin sen, miten Jumala kohtasi minut, miten Jumala kohtasi syntisen ihmisen, mikä ei ollut koskaan kuullut Jumalasta, millä ei ollut minkäänlaista hengellistä kasvatusta. Mutta mä tahdon taas lukea, mikä mut pysäytti aikanaan. Se on Johanneksen 3. luku ja jae 16. Tää pienoisen evankeliumia, mä luen sen 15. Että jokaisella, joka häneen uskoo, olisi iankaikkinen elämä. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Niin Jumala on maailmaa rakastanut. Kun minä tulin uskoon, mulla oli raktaatti kädessä. Ja sit mulla oli lippu taskussa. Tulevaisuus olisi ollut todennäköisesti se, että olisi jokin palmujuuri ammuttu mut pois. Mut se raktaatti, se luki, Jumala rakastaa minua. Ne sanat, Jumala rakastaa. Mun elämään ei ole koskaan niin sanottua rakkautta ollut. Mä en ole kokenut isän, äidin rakkautta tai muuta vasta. Mutta otettu huostaan kanalasta. Olen ollut paossa ja karussa koiran kopissa. Epämiellyttämään isää siihen aikaan. Tietenkin hänen ongelmassa oli mitä oli sinänsä. Ja mä en ole mikään kiltti poika ollut, että mä olen myös vankilassakin ollut, istunut. Mutta se päivä oli se, mulla oli se raktaatti kädessä ja mun piti lähteä Suomesta pois. Mutta mulla oli kamala sisäinen halu se, että mikä tää on. Jumala rakastaa minua. Ihminen, joka ei koskaan kastettu kirkko eikä tuntenut Jumalaa. Sitten Kaisaniemen koulussa oli herätyskokous, luki siinä vielä osoite. Se on siinä Kaisaniemen puiston kupeessa siinä ilmatieteen laitoksen vieressä, aidattu muurilla alue. Mä menin sinne, jäin siihen portille seisomaan, ja menenkö vai enkö mene. Roikosen Pirkko sitten, mikä lapsipoli olisi ollut syntymästään asti, rullatuolista istu, oli sanonut miehille siellä ylhäällä salissa, että työntäkää hänet ulos.
Siinä on isot kivirapput. Hän tuli sitten mun luokse ja kysyi, että voisitko sinä työntää hänen sisälle, että kun hän ei jaksa mennä pääsin näitä rappuja. No mä olin kumminkin kohtelias sinänsä ja mä lähdin työntämään häntä sinne ja kysyin minne. Ja loppujen lopuksi oli kolmas rivi. Ormaksen Kalle, mikä on taivaassa jo, sanoi mulle siinä, että poika, ota karkki, istu tohon. Niin kuin olisi komentavalla äänellä, vanha mies sinänsä. No mä istuin siihen, mä otin karkin ja Pirkko veti rullatuoli siihen mun penkin viereen, ettei mä päässyt käytävälle. No mähän jäin istumaan siihen. Kaikella olkaa viekkaita, sanoi Jumalan sana. Pirkko oli viekas. No sitten alkoi laulut ja sitten alkoi puhe siellä. Mä en kuulu ollenkaan, mitä ne puhuu siellä. Musta tuntuu, että joku puhuu mulle katosta koko ajan. Mä olin niin kuin pälyili ja nääkin ihmetteli sitä, mitä mä pyöritän päätäni siinä. Mutta niin kuin joku puhuu, että hän rakastaa, hän haluaa, hän rakastaa mua. Jumala rakastaa. Ne oli ne sanat, mitkä niin kuin osuu mun sydämeen. Sinä iltana siinä, se oli iltaa jo. Sinänsä, että iltapäivää vai iltaa, en muista tarkalleen, siitä on jo muutama suvi mennyt. Mä sain uudesti syntyä siellä ylhäältä ja täyttyä pyhällä hengellä. Se oli kuin lämpöaalto olisi tullut ja sain puhua vierain kieli. Täällähän sanotaan Johannes 3:3, Jeesus sanoi, Jeesus sanoi hänelle, totisesti minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Se on niin kuin, me ollaan synnytty lihassa tähän maailmaan, niin kuin minäkin olin syntynyt äitin kautta. Se on isiäkin tarvittu sinänsä. Ja sieltä minä olen syntynyt. Mutta tämä on henkisesti. Jumala on synnyttänyt mut sisältä uudesti. Ja täyttänyt muut pyhällä hengellä, josta mä sain vieraat kielet merkiksi, todisteena. Se on joku aalto olisi iskenut, puhdistanut tavallaan, kun olisi läpi joku mennyt musta. Mä olin ihan niin kuin ihmeessä hoomoilasena siinä, että mitä tapahtuu. Mutta mullehan selitettiin Raamatusta tarkkaan. Ja sitten meni muutama tunti sen jälkeen, mulle selvitettiin kasteen merkitys. Miten mä niin kuin tavallaan kasteen hautaan meneen. Jätän vanhan Matin sinne kasteen hautaan. Rikollisen, pahan, tunteettoman Matin jätän kasteen hautaan. Ja uusi Matti syntyy sieltä. Halleluja. Ja uusi Matti tulee niin kuin sieltä haudasta ylös. Kaste tarkoittaa alkukielellä siellä upottaa veteen. Se on niin kuin upottamista, ei ole sivellä, vaan upotetaan. Ihminen upotetaan sinne ja sieltä syntyy uusi ihminen. Ei ulkona ihan samannäköinen Matti kuin ennenkin, mutta sisältä uusi. Ja mikä vielä? Siinä oli tärkeintä. Jeesus Kristus kirjoitti sinä päivänä minun nimeni elämänkirjaan. Vain hän pystyy kirjoittamaan, kukaan muu ei kirjoita. Me tulemme vain Jeesuksen kautta sovelijaksi taivaasta. Mä luen tämän, tässä tuli Johannes 11. Anteeksi tämmöinen hitauteni, mutta älkää te siitä. Johannes 11 ja 25 ja 26. Jeesus sanoi hänelle, minä olen ylösnousemus ja elämä, joka uskoo minuun, se elää, vaikka olisi kuollut. Kun me menemme sinne kasteenhaluun, me noustaan elämään, iankaikkiseen elämään, matkalla sinne. Se on tien alku. Sinne on pitkä tie tietenkin ja kapea. Mutta ajatelkaa, iankaikkisesti. Se ei lopu koskaan. Se on lopumaton. Ei kipua, ei särkyä, ei vaivaa, ei vanhuutta, ei nälkää, ei vilua, ei kiukkua, rakkautta. Kaikkea hyvää. Eikä yksikään, joka elää ja uskoo minuun, ikinä kuole. Uskotko sen? No Jeesus. Samoin sinä. Uskotko sinä? Kun sinä menet Jeesuksen eteen, menet polville sinne.
ja sydämestä sanot Jeesukselle, minä tahdon uskoa, minä tahdon uudesti syntyä ylhäältä. Jeesus, ota minut tällaisena. Me tunnustamme itsemme. Jeesus ottaa. Ajatelkaa, Jumalan poika, kaikki valtion poika, meni ristille. Hän meni ristille. Uhrasi itsensä. Häntä kirutettiin siellä. Roomalainen ruoskalla hakattiin, joka kerta nousi lihapalat hänen selästä. Piikki ruunu, laitettiin hänen päähänsä. Se upotettiin sinne. Sotilaat pilkkasivat. Ja sitten hän joutui kantamaan ristiänsä. Häntä autettiin kyllä siinä. Ja vietiin ristille. Nilkkoihin lyötiin iso rautanaula. Moskalla kiinni. Ranteihin lyötiin naulat ja nostettiin sinne ylös. Hän antoi henkensä sinun, minun edestä, minun syntieni edestä, sinun syntiesi edestä, että meillä olisi elämä. Ajattakaa, Jumalan poika, mikä on luonut kaiken. Hän antoi itsensä sinun edestä, että sinulla olisi elämä, iankaikkinen elämä. Ja sä saat vielä lahjaksi pyhän hengen, voiman. Ei Matti itsekseen tässä ole. Ei Matti tällä tiellä pystyisi ilman pyhä henki. Se on voiman lataus. Ajatelkaa, Jumalan henki asuu minussa, niin kuin kaikissa uudesti syntyneissä, ketkä ovat täyttyneet pyhällä hengellä. Ja se on ilmanen. Se ei maksa mitään muuta. Minä tahdon. Herra Jeesus, minä tahdon. Pelasta minut. Sitten siihen samaan. Mä puhun aina samasta kaupasta. Kun Jeesus meni ristille, hän kantoi kaikki meidän syntimme. Matteus 8, 16 ja 17. Mä luen täältä. Mutta illan tultua tuotiin hänen tykönsä, monta riivattu, Jeesuksen tykö. Hän ajoi henget ulos sanalla. Kaikki sairaat hän paransi. Jumalan sanalla. Että kävisi toteen, mikä on puhuttu profeetta Esain kautta, joka sanoo, hän otti päällensä meidän sairautemme, kantoi meidän tautimme. Sama ristillä, missä minä, Jeesus kantoi minun syntini ja niin kuin sinunkin syntini. Samalla ristillä Jeesus kantoi sinun sairautesi kuin minun sairautemi. Minä tulen kertomaan vielä sitä, mitä Jeesus on minulle tehnyt. Ja kun Jeesus vuosi verensä maahan, niin siinä veressä on se voima. Jeesuksen ristuksen veressä on voimaa. Ja Jeesus antoi käskyn meille, kun hän lähti pois. Mennään tuonne Markuksen loppuun. Markus 16 ja 18. Joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Ja nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Minun nimessäni he ajavat ulos riivaajia, puhuvat uusilla kielillä, nostavat käsiin käärmeitä. Jos he juovat jotakin kuolettavaa, ei se heitä vahingoita. He panevat kätensä sairaasten päälle ja ne tulevat terveeksi. Tämä on Jeesuksen sana. Jeesus antoi tämän käskyn meille. Meidän pitää levittää ilosanomaa. Sanomaa Jeesuksen rakkaudesta. Ja meidän kuuluu myös parantaa sairaat. Matti ei pysty parantamaan ketään sairaasta. Matti ei pysty pelastamaan ketään. Mutta kun Matti kertoo, Jeesus tekee sen. Kun Matti laskee kätensä sairasten päälle, ne tulevat terveeksi. Tämä on vain Jeesuksen sana. Me uskovat, emme ole mitään parantajia. Me olemme vain valekäsiä. Meidän kautta Jeesus Kristus tekee sen. Ja se on totta. Joka sana Raamatussa on totta. Amen. Ja saadaan me voida ajatella sitä, niin kuin toinen aikakirja 16 ja 12. Siellä puhutaan Aasasta. Se oli kuningas. Hänellä jalka meni huonoon kuntoon. Siinä jalkakivussa hän ei etsinyt Jumalaa, vaan hän etsi lääkäreitä. Lukekaa itse se kohta, niin se on ainut kohta, missä sanotaan tämä selvästi. Mikä on sinun valintasi, kun sinulla on sairautta? Menetkö sinä ensin lääkäreille, ja sitten kun lääkärit eivät kykene enää tekemään, sit menet Jumalan luokse. Mulla on itsellä niin kuin henkilökohtaisesti erilaista tämä asia.
Johannes 20:29. Jeesus, nämä Jeesuksen sanoja. Jeesus sanoi hänelle, sen tähden, että minut näit, sinä uskot. Autuat ne, jotka eivät näe ja kuitenkin uskovat. Usko on lujaa luottamusta Jeesukseen. Jeesuksen ristin työhön, Golgatan työhön. Kun Jeesus nousi kuolleista ja nousi taivaaseen, hän sanoi, kaikki on täytetty. Jeesus teki sen mahdolliseksi, että me voimme pelastua, että me voimme saada iankaikkisen elämän. Että me saamme terveyden täällä ajassa, tässä ajassa, ennen taivasta, että meidän matka olisi helpompaa. Tämä on Jeesuksen sanoja ja Jeesus teki sen rakkaudesta. Me emme voi mitään tekoja viedä Jeesukselle. Mitään mun tekoja me ei voi palkaksi viedä. Mutta mä voin kiittää, ylistää ja korottaa Jeesuksen nimeä. Niin kuin mä tuun tästä tekemään. Mä korotan Jeesuksen Ristuksen nimeä. Mitä hän on tehnyt minun elämässäni. Viime vuoden jouluna. Mun tarkempi tarina näkyy tuot Isännän pöydässä TV7:sta arkistosta Matti Mäki siellä. Sieltä saatte tarkemmin niin kuin tietää siitä. Mutta viime jouluna mulle todettiin virtsarakon syöpä. Ja helmikuussa se virtsarakon syöpä on niin kuin sammakon kutua on täynnä se kaikki ne siellä. Ja ne, sitä tutkittiin labratesteillä ja kuvauksia ja kaikki tähystyksiä ja sen muita. Ja helmikuussa sitten mä... se oli pahin, mitä oli niissä syöpäasteissa, mitä ne antoi. Ja mä kysyin, että näinkö mä joulua, niin se sanoi, että hän ei pysty sanomaan semmoista. Mä sanoin, että sun pitää sanoa jotakin. Ja ei hän pysty sanomaan, että näet sä joulua. Se ei ole hänen kädessä. Mutta se on Jumalan kädessä. Jumala pitää sanansa. Kaikki, mikä tässä on kirjoitettu, se on aamen. Kaikki se on toiminnassa. Ei se loppunut siihen, kun Jeesus lähti opetuslapsiin. Kaikki toteutuu tänä päivänä. Joka sana on totta, mikä tässä lukee, tässä pyhässä Raamatussa. Alkukannesta loppukanteen asti. Kaikki on totta. Sitten toukokuussa mä olin tuolla Timon luona vaimoni kanssa ja Timon vaimon kanssa. Timo voiteli mut siellä öljyllä. Kaiken takana on nainen, voisi sanoa, niin kuin sinänsä. Et mä saan kiittää paljon vaimostani siitä, että hän on niin kova rukoilemaan. Rukous on kaiken A ja O. Ilman rukousta mä en olisi pelastunut. Ilman rukousta mä en olisi parantunut. Sitten sen jälkeen siinä oli semmoinen niin kuin lämpöaalto olisi mennyt mun läpi. Sinänsä koko mun ruumiin läpi. Semmoinen tunne mulla oli. Ja kesäkuussa sitten mä menin uusiin testeihin, otettiin kaikki nämä labrat ja se muut vastaavat. Ja mitä sätehoitoa mä en halua, koska mä en halua olla kuin Aasa, kuningas Aasa. Mä haluan luottaa Jeesukseen. Ja mä sanoinkin Jumalalle, että mä olisin valmis lähtemään. Mä oon niin raskaan ja väsyneen elämän elänyt. Että... Mä olisin ollut valmis lähtemään, mutta Jumala oli eri mieltä. Kesäkuussa mut julistettiin terveeksi. Mulla ei ollut syöpä enää. Mun rakko oli puhdas, mun munuaiset oli puhdas, mun maksa oli puhdas, mun ruumis oli puhdas. Mulla ei ollut minkälaista syöpäpesää. Tätä Jeesus Kristus tahtoo tehdä sinulle, minulle, kaikille. Kaikille sinun perheen ystäville, kaikille sun lapsille, kaikille sun isille, äitille, isoisille, kaikille ystäville. Jeesus haluaa tätä tehdä. Se ei maksa mitään. Siinä ei ole minkäänlaista hintaa. Sen saa ilmaiseksi. Vain uskomalla Jeesukseen Kristukseen, luottamaan. Usko, sä et voi, se on niin kuin, sä jyrkäntää, että hyppäisit alas. Isi ottaa kiinni. Tai kun mä lapsen heitän ilmaa, se iloisesti, onnellisesti kikattaa, kun se odottaa, että pappa ottaa kiinni. Ei se epäile ollenkaan. Se tykkää siitä, että pappa heittää ja naureskelee. Jumalan suhteen usko on samanlaista. Meidän pitää olla kuin lapsia. Meidän pitää olla lapsenmielisiä. Uskoa lapsellisesti kaikki se. Ei, sitä ei tällä päällä tehdä mitään, vaan sydämen uskolla.
Sydämen uskolla pelastutaan. Sydämen uskolla pelastutaan. Pää, sanakin sanoo, ei tämä ei ole järjellä selitettävissä Jumalan sana, vain uskoa. Jeesus paransi minut. Ja tänä päivänä Jeesus haluaa parantaa myös sinut. Sinut, on sinulla sitten mikä vaiva tahansa. On sinulla särkyjä, on sulla masennusta, on sulla kipuja, on sulla syöpää tai mikä tauti tahansa. Se risti ja Jeesuksen veri koskee kaikkia, joka ainutta sairautta. Mä kerron toisen asian parantumisista, minkä Jeesus tekee ja mikä on minulle erittäin raskasta ollut. No tyttäreni tyttö, Miisa, iloinen punapää. Hän syntyi keskosena. Hän ei paljonkaan painanut. Olisi mahtunut tohon noin kämmenelle, pikkuinen tyttö. Hänellä oli äiti vatsassa ja suolet ulkona. Reikä tässä vatsassa ja suolet ulkona. Ja lääkäri sitten silloin syntyessä sanoi, mä en ollut kuin vasta sit paikalla, kun ensimmäisen kerran oli leikattu kiinni ja tyttö oli mun sylissä. Ja lääkäri sanoi, että nämä elävät vain vuoden. Nämä ei pysty eikä nämä kestä sen kauemmin kuin vuoden nämä elävät. Että hän ei tiedä yhtään tämän lääkäri, ketä olisi elänyt kauemmin. Mulla oli niin raskasta siinä ajatakaan minä, joka jo 5-vuotiaan jälkeen itkenyt pahemmin. Se pikkunen tyttö siinä. Tyttären tyttö siinä. Pieni elämän alku, mikä oli just nidottu vatsa kiinni. On se lääkärillekin hyvät kädet, taitavat kädet, semmoista pientä elämää. Se on leikattu ja sidottu se kiinni. Mä sain laskea käteeni hänen päällensä. Lääkärin mä sanoin tylysti jotakin. Jääkö se oman arvonsa? Mä sain laskea käteeni hän tytön päälle ja rukoilla. Rukoilla, että Jeesus, rakas Jumalani, rakas Herrani, kuninkaani, sinun veresi puhdistaa tämän tytön. Sinä annat elämän tälle tytölle. Sinä annat elämän tälle tytölle. Hän uuden elää. Sinä pidät sanasi, rakas Jumala. Mutta mun täytyy vielä muistuttaa siinä. Tätä ennen lähti esirukouksia Suomessa, Ruotsissa, Saksassa, Kanadassa, ympäri maailmaa lähti esirukouksia. Esirukouksilla on valtava voima. Amen. Siinä on valtava voima. Mitä me sovimme Jeesuksen Kristuksen nimessä, niin se tapahtuu. Minkä me päästämme, se päästetään. Minkä me sidomme, se on sidottu. Ja kun me teemme, laskemme kätemme, he panevat kätensä sairasten päälle ja ne tulevat terveeksi. Miisa meni syksyllä kouluun. Itse hän jää pienikon erittäin elämän iloa täynnä. Täytti 7 vuotta. Jeesus teki tämän ihmeen. Papalla oli sydän pakahtua siitä onnesta, kun mä oon nähnyt hänen tytön kasvaamaan. Ja aina hän on ollut iloinen, pirtee punapää. Papan elämän eliksiiriä on tämä tyttö. Se on niin kuin elämää täynnä. Ja tätä Jeesus haluaa tehdä sinulle, minulle, kaikille. Laske kätesi sydämen päälle. Ja sano Jeesukselle sydämestä, minä tahdon Jeesus, minä tahdon, että sinä olet minun Herrani. Herra, ja minä uskon siihen, että sinä kannoit kaikki minun syntini. Muistakaa se, että meidän nimi on siellä elämäkirjassa. Se on kaiken asioiden tärkein seikka. Ja jokainen uskova, ketä katsoo tätä, teidän tehtävänne on viedä. Uskoa Jeesuksen ilosanomaa eteenpäin, parantaa sairaat. Usko ilman tekoja on kuollutta. Kun me rakastamme Jumalaa, kun minä rakastan lasten lasta, niin minä myös teen jotakin sinne eteen. Kun minä rakastan vaimoani, niin minä vien sen kukkia hänelle. Ei hän usko kohta, jos mä jotakin sanon joskus. Ei kukaan usko siihen sanoihin pelkästään. Me haluamme lähimmäisiltä tekoja.
Me haluamme osoittaa ja saada vasta rakkautta tavalla sille. Kun me rakastetaan Jumalaa, Jumala rakastaa kaikkivaltiolla rakkaudella. Ennen näkemättömällä rakkaudella. Ajatelkaa kuninkaan poika. Silloin kun häntä kirjoitettiin, hän ristillä, hän on voinut lähettää tuhansia legioneita enkeä tuhoamaan koko Rooma yhdessä sekunnissa. Mutta hän rakasti meitä niin paljon, että antoi meille mahdollisuuden sillä, koska lakia me emme voineet täyttää. Hän antoi rakkauden, rakkauden. Kuningas uhrasi itsensä sinun takiasi. Ota Jeesus vastaan. Amen. Golgatan veressä voima on, voimani siunattu verraton. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Golgatan veressä voima on, voimani siunattu verraton. Veri voi puhdistaa syntisen. Veri voi uudistaa jokaisen. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Veri voi puhdistaa syntisen. Veri voi uudistaa jokaisen. Väsyneet sielut nyt tulla saa, sairaat ja heikot hän parantaa. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Väsyneet sielut nyt tulla saa, sairaat ja heikot hän parantaa. Karitsan häihin jo kutsu soi, Karitsan häät kohta alkahoi. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Karitsan häihin jo kutsu soi. Karitsan häät kohta alkahoi. Rakas taiva Isä, me halutaan tässä siunata jokaista ystävää, joka on ollut sanan kuulossa. Herra, me kiitetään tästä sanomasta, joka tänä iltana sinä olet laskenut meidän keskellemme. Kiitos siitä, että vaikuttako se siellä tahtomista ja tekemistä ystävien sydämissä. Herra, me pyydetään sinulta, laske taivaallinen siunaus, väkevä siunaus jokaisen ystävän ylle siellä kotikatsomoissa. Herra, kiitos, että sinä olet kaikki valtia, sä oot voimallinen, ihmeellinen, rakastava Isä.
sinulle me annetaan kiitos ja kunnia tänä iltana. Herra, kiitos siitä, mitä sinä olet tehnyt meidän syntisten puolesta. Sinä lunastit meidät, sinä kirjoitit meidän nimet sinne elämänkirjaan. Herra, kiitos siitä, että jokainen etsivä löytää, jokaiselle kolkuttavalle avataan. Herra, se on sinun sanas lupaus. Kenenkään ohitse sinä et käy, vaan Herra, sinä haluat kohdata jokaista omaas. Herra, jokaista etsivää, jokaista kolkuttavaa. Herra, kiitos, että sä haluat kohdata tänä iltana. Kiitos, Jeesus rakas. Ylistys ja kunnia sinulle. Amen, amen. Oi kiitos, elävä Jeesus. Oi kiitos, elävä Herra, että me saamme tässä rukoilla teidän edestänne. Jeesuksen nimessä. Joo, oi, tänään on pelastuksen päivä. Tänään on pelastuksen päivä. Oi elävä Jeesus Kristus, avaa ihmisten sydämiä, avaa ne sydämet, ottaa vastaan sinut pelastajana, kuninkana, herrana, sen mikä ei maksa mitään. Oi elävä Herra, avaa näiden ihmisten ymmärrystä ja sydän, elävä Herra, ottamaan sinut vasta pelastajana, parantajana, elävä Herra. Me oikein tahdomme siunata, laskea, että ihmiset laskevat kätensä sydämiensä päälle ja rukoilevat sinua, kuningas, rukoilevat sinua, elävä Herra, mitä kunkin sydän, sinä tunnet jokaisen syntymästä tähän hetkeen asti, sinä tiedät, Herra, mitä nämä ihmiset halajavat, ja me tiedämme, että sinä halajat heidän sydämiä, että sinä saisit heidän sydämensä, että he lahjoittaisivat, antaisivat, luovuttaisivat sydämensä sinun sydämien tuntijalle, kuninkaalle, Herrallemme, Jeesukselle ristille, sinä, joka kärsit meidän edestämme, sinä, joka uhrasit, puhdas, vieton, uhrasit itsesi meidän jokaisen edestämme, että meillä olisi mahdollisuus ihan kaikki se elämää. Oi, me oikein siunaamme teitä, me siunaamme teitä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen. Tässä pyydettiin vielä tätä, täytä nyt pyhä henki taivaan. Okei, joo. Yleisten toivomuksen. Niin, joo. Niin. Sitä sammuttaa ei voi, sillä Herran tuli palaa minun sydämessäni. Sitä sammuttaa ei voi, sitä sammuttaa ei voi, sillä Herran tuli palaa minun sydämessäni. Täytän nyt jo pyhä henki taivaan, täytän nyt jo henki Jumalan. Täytän nyt pyhä henki taivaan. Valta sydämeen aivan kokonaan.